äänestämässä omaa suosikkianne näistä meidän ehdokkaistamme sovelluksessa, jonka löydätte omalla kännykällänne osoitteesta yle.fi. Äänestää voi puoleen yön saakka. Ja nyt haluan kysyä Paavo Väyryseltä, kun kirjaa mainostatte aivan selvästi siellä, niin kertokaa nyt, että voitte laittaa sen pois, että mistä on kysytty. Tämä on vuonna 1996 kirjoittamani kirja Suomen puolueettomuus uudessa Euroopassa. Se oli dosentuuria varten kirjoitettu. Se on täysin ajankohtainen. Mm-hmm. Ajattelin antaa se Pekka Haavistolle, että hän voi ryhtyä opiskelemaan tätä asiaa. Nyt on tärkeää huomata, että kun on kysymys aluepuolustuksesta, niin siinä on kaksi vaihtoehtoa. Joko valtio on sotilaallisesti liittoutumaton ja pyrkii pysymään sotien selkkausten ulkopuolella, tai se liittoutuu. Ja sitä kautta tulee liittoutumiseen liittyviä velvoitteita. Onneksi meillä ei semmoisia ole, vaikka Sauli Niinistön johdolla nyt yritetään Euroopan unionin perussopimusta tulkita niin, että se velvoittaa sotilaallisen avun antamiseen. Minusta sille tielle ei pidä mennä. Mitä Merja puhui, oli minusta tärkeä. Hän mainitsi sanan isäntämaasopimus. Se on asia, joka pitäisi tutkia eduskunnan perustuslakivaliokunnassa. Ovatko ministerit ja tasavallan presidentti toimineet virkavelvollisuuksissa vastaisesti, kun on hyväksytty tämä isäntämaasopimus kesällä 2014, eikä saatettu sitä eduskunnan käsiteltäväksi? Olen tehnyt tästä aloitteita, että näin on 10 kansanedustajaa eduskunnassa, että saadaan muistutus ja perustuslakivaliokunta tämä asia tutkimaan. Aika kovia väitteitä hän antaa ymmärtää. Mitä vastaa Niinistö? Onko toimittu virkavallan vastaisesti? Tässä näyttää nyt tulevan päivittäin väite siitä, että toimivalta on ylitetty. Eilenhän se oli keskustelu Mogherinin kanssa. Ymmärtääkseni tästäkin kyllä hallitus aika lailla keskusteli valiokuntaan, puolustusvaliokunnan kanssa, vai oliko se ulkoasiavaliokunnassa, ehkä Pekka muistaa paremmin. Jotenka kyllä se eduskunnan tietoon saatettiin. Siinä ei ole sellaista sitoumusta, joka automaattisesti meitä veisi johonkin. Väyrynen, onko teillä vielä muita kirjoja siellä pöydän alla? On. Kuka sen saa? No, jos sen nyt saa Sauli. No mä arvasin. Seuralehti kehotti antamaan jollekin toiselle ehdokkaalle kirjan tai suositella kirjaa. Minä suosittelin Saulille kirjaa. Ettekö tiedä, että Ylen kanavilla ei mainosteta, Väyrynen? Tässä kerrotaan, mitä Sauli on sanonut ja tehnyt. Ihan voi itse sieltä opiskella. No nyt siitä on mustaa niin, valkoisella. Kertoa siinä meidän luottamuksellisesta kirjavaihdosta. Nyt kirjat pois. Mennään asiaan, se on hyvä. Väyryshow nyt hetkeksi poikki, jos sopii. Kiitoksia, joo. Nimittäin tällä hetkellä Brysselissä on menossa EU-huippukokous, jonka asialistalla on juuri tämä EUn yhteisen puolustuksen kehittäminen. Siellä meitä suomalaisia edustaa pääministeri ja Paavo Väyrysellä on ehkä ne kirjat sitten kotikirjassa. Mulla on vielä väitöskirja, mutta sitä väitöskirjakin on mukana. Kiitoksia oikein paljon teille. Neuvostoliitosta vähän onnettomalla tavalla. Kyllä tässä vaiheessa on nyt hyvä kiittää teitä, hyvät presidenttiehdokkaat, tästä tentistä. Ja me palaamme